seuraavaksi Minecraftia. Ja tänään olisi tarkoitus jotain tehdä, mä en tiedä. Devin piti päättää se homma. Mut nyt me ainakin taistellaan kaikkea tehdä. Meidän piti mennä mainille. Ainakin mun muistaakseni. Eikö meidän pitänyt mennä mainille? Me ollaan. No mennään mainaan. Onko? Mä voin kaijua meille. Mun mielestä täällä Mä näen sitä parkour. Joo, mä en tee sitä ehkä eka. Jos mä tipun, niin mä menetän mun kamat. Saaks käyttää shiftiä? Ei. Et sä siinäkään saa käyttää shiftiä. Mut kun tippuu, niin saa. Ei saa. Ei! Kannattaa syödä kultainen omena. Toi on mahdoton. Syö kultainen omena. Yhdessä vaiheessa on mahdoton. Mut ei sillä väliä. Koetetaan se jossain vaiheessa sit, kun ei kuvata enää. Mä nyt yritän koittaa. Kuinka paljon damakea tää vie? Katsotaan, mitä käy. Puoli. Toi sytyttää sut. Kato tätä. Ei vie yhtään. No kato, paljonkohan Bobi vie? Kuinka paljon muu vie? Sä palaat. Okei. 1 HP menee. Ei mene, 2,5. Meni, joo menee. Mä heitän ton pois. Miten meidän pitäis mennä mainaan? No mennään taas tää. Kaivaksa reiti? Mulla on lappari sulla. Mä otin mainikamaa. En mä nyt maina. Mä menen mainille. Ei! Tää. Mä menen tänne mainille. Joo. Tää kyllä sittenkin tässä saa käyttää shiftiä. No niin saa. Miksei sais, kun se on niin paha? No ei tää tässä kohtaa oo paha. Mut nyt tää on paha. Aha, Eli me ollaan taas tehty tämmönen parkour-haaste meille molemmille. Ja tämmöset hienot talot. No, Tossa mun toi Jimin talo ja tossa on mun talo. No, älkää valittako, että mun talo on huono. En jaksanut tehdä niin isoa. Niin kuin se aina menee. Ja taas sitä mennään. Mä mainailen täällä. Ihan auta. Välillä on lagannut. Mutta ei se enää paljon. Ihan vaan. Eli tehtiin Jimin kanssa tänään Lego Marvel Superhero video. Eli katsokaa se vaan. No, sitten kun me saadaan sen tubeen, tää menee ehkä ekana tubeen. Niin. No me tappanaan. No mene vaan. Ensin Meidän pitäis mennä nukkuukin kohta. se on mahdoton. Joo, mä koin. Ai, Mä teen ai täältä tuli jo yksi. nää, tää on mahdoton. Täältä tulee yksi. Ui vitsi. Tää on mahdoton. Se kuoli. Tää on mahdoton tosta. Ei. Missä toi? Toi pois. Noin. Mä koitan parkouraa nyt konnan. Tai yhden korkeammalla. Ei, mä tipuin. Meni vaan 3,5. Toi on mahdoton sitten, et ei kannata parkouraa niin paljon tota sitten.
Onks täällä skelejä? Ei oo ainakaan nähnyt. Tuolla on Enderman, mä luovitan. Ei toi on mahdoton. Joo niin jo. Mä rikoin vähän niinku niitä. Mut sit kun ollaan lopetettu kuvaaminen, niin korjataan se. Joo toi on älyttömän mahdoton. Mä koitin korjaa sitä. Hui. Voi. Mun kaveri aina painaa sitä nappia. No sori siitä YouTubelle. Se on vähän vaikea hallita sitä. Katsoja Ville siitä. No. Mitä mä sain perunaa? Zombista perunaa. Onks zombi peruna possu? Niin peruna. Maistakaa hyvää peruna. Unohdit sä, että sua ei kannata pellellä, kun me kuvataan. No kyllä hyvää voi pellellä, kun on peruna. Se on peruna. Se on peruna. Au, peruna. Missä täällä on? Put. Oli vähän put. Niinku, tuolla. Mä menen tappaa. Tuolla on aika kova rähinä. Monsterit. Tuuks apua? Missä? Täällä. Hei täällä on creeperi täällä mun katolla, tiedäks? Povaa sitä. Tuva tänne. Haluatko sä tulta itselleen? Tulta Redfir, kuule. No ei se. Put. Rikkoo sitten muikku. No ei sillä nyt. No onneksi sain blokkeja pari. Siinä meni muttulu. Hölmö creeperi. Spiderit saa turpaa täällä on. Peruna. Onks Spiderin niin OP muka? Sinne meni, en ottanut On se lämää. tuolla. Niin otan. Mä tapaan näitä zombeja. Tai örkkejä. En osu muuhun sit. Peruna. Se on peruna. OP-skele vaan. Ei me ota mitään. Ei mennyt yhtään HP-skelestä. Joo. Ei mennyt yhtään HP-skelestä. Kato, yksi nuoli vaan mulla. Noin. Sulla on ollut kyllä 2 nuolta. Ja 3. Niin. No joo. Missä ne rähinät? Tuolla on Spider. Rähinä ryttyilee nyt. Täällä on Spider, mä menen tappaa sitä. Mihin se pääs? Mikä? Kato tota. Tuossa on joku pää. Ei kun se on kirjahylly. Hei, tuolla on rähinöitä. Missä? Tuolla joo. Sinne mennään. Ei sun vieressä on creeper. Mä räjäytän sitä. Mä tapan sen vahtolle. Et sä räjäyttää skelenkin. Noi, ei tappanut. Mutta! Ei skele mulle maahan mitään. Ei mullakaan. Ei se vie ollenkaan HP. Kun sä haluat palaa. Hei Hemmo. Atu apu. No joo. Hei, sä tytytit mut. No ei siinä mitään. Mä menen veteen. Haluatko Spider palaa? Kyllä sä kun tulla on palamiekka. Palomiekka. Siis mulla. Mulla on 2 leveliä. Noi, creeper palaa. Wow. Skeleton Hei, kiitti creeper vauhdista. Niin joo. Mä tapoin sen. Niin, yhtä aikaa. Missä se Spider on? Wow. Mä tapoin sen. Joo, täällä on Joo, niin OP:ta. Elä. Se oli minä. Se on kultainen omena. Okei. Niin sieltä menee paljon HP:tä. Ui. Creeper! Ei mä en menettänyt ollenkaan HP. En mäkään. Mitä Leevin? Tää on niin nolottavaa. Älkää oikein nauriko tuossa. Levin hähtä vessassa. Siihen meni sitten se Siinä oli yhdessä vaiheessa. No käydäänpäs sitten vessassa.
Sulla oli siinä yhdessä vaiheessa ihan hirveä vessahta, niin mä ajattelin tehdä se hätävässä. Joo, ja sinne meni rakkapökäläkin. Siellä meni pari 200 kakkapökälää. Täällä on 2 keleä. Täältä Hei, joku on. on hajottanut sun oves. Menikö se Joo, tästä oli mennyt. zombi? Zombie. Miksi pitää olla zombia? Mä en ymmärrä. Mun rakas ovi. Se on minä. Miksi mulla ei ole onkea? Ja miksi sä oot rosvo? Tyn. Pem. Skeleton! No niin, meni jo. Tyn. Mä menen hakkaa puuta, mulla on crafting table. Niin, hei, elää sytytä mua. Mulla on niin hyvä miakka. Mä Mä olen menen tappaa ton spiderin. Täällä on vielä spider. No, ei edes ota damagea. Damage. Se ei oo damage, kun se on damage. Täällä on puita. Mä tuun hakkaan niitä kohta. Täällä on Mä en damage. tapan tos skele. Damage, ota damage. Ai joo, toi skele haluut. Mä sain bovin ja arroveita. Elää. Mä heitän turhaa kamaa pois. Mitä mä en tarvii sen. No, se on turhaa kamaa. Mä menen hakkaa puuta, mulla on kirves kuitenkin. Joo. Mikä? Ai, täällä on mitään. Meillä on aika OP:t kamat. Kuitenkin hankittiin nää mainilta. Niin. Me hankittiin niinku eka hyvät kamat silleen ja... Hankittiin eka hyvät kamat ja sitten alettiin niinku kuvaamaan. Sori siitä, että ette nähnyt, kun oltiin mainilla. Mainattiin haaran pikkakseilla. Miksi mulla on niin... No, aivan sama. Mä hakkaan niin nopeasti puuta, että mä en tarvii. Mä näen. Mä en tarvii paljon puuta, mä hakkaan 2 puuta nyt esim. Mulla on kirves on yhtä tehokas. Timanttikirves eli Bertti on yhtä tehokas kuin tuo Iron miekka. Kukaan kerroin vain katsojille sen. Mistä me saatiin nämä kultaiset omemat? Siitä. Me kerättiin kultaa ja sitten craftattiin ne ja enchanttattiin ne. Vai mitä? No niin, nyt mulla pitäisi olla puuta. Puuta? Ei se puuta ole. Mä teen monta plänkkiä. 40 plänkkiä. Sain 40 plänkkiä, uskotkaa. Kausko nää. Mä hakkasin tosi vähän puuta ja sain 40 plänkkiä. Mä craftataan ovia. No, mä oon sama. Craftataan 2 tällaista ovea, niin on ihan hyvä. 6. Ei tästä tuu mitään. Miten ton voi hakkaa? Miksi mä... Yhdestä saa 3 ovea, jos haluatte tietää sen. Noniin, noi. Me näytetään YouTube-katsojille siis se meidän salareitti. Kattokaa, mistä me mennään. Mennään täältä. Ja sit laitetaan, toi pitää laittaa kiinni, jos joku tulee tänne niin, mutta te saatte tietää, jos te löydätte tämän salareitin, niin sit me uskotaan, että te olette katsojia. Ja muistakaa tulla, että laittaa 1 M ja A:n. Monta A:ta.
siihen asti, että ettei pysty enää laittaa A:ta, niin siihen saakka pitää laittaa A. Ensin M ja sitten paljon A. Siihen saakka, mihin pystyy laittaa A. Niin silloin te pääset tähän meidän peliin. Ja muistakaa se. Muistakaa tilata ja tykätä sitten. Haluamme saada ainakin 200 katsojaa. No montaks tykkäämäärää on meidän, no vaikka ainakin 50 on tykkäysmäärä, mitä me kerätään nyt. Ei ole vielä niin hyviä, tai vielä ei ole Leevi niin hyvä tubaaja, että se sais ehkä niin paljon, mutta koitetaan. Jos haluatte jos te ette löydä tätä aavikkoa, niin totta kai lähettäkää viestejä meille. Laittakaa kylttejä jonnekin aavikolle, me luetaan ne, että missä päin. Niin sit me voidaan vastata teille, vaikka mulla on Skypen jimi.mc.1001, niin katsokaa se, niin sitten voitte kysyä multa, missä ne on. Niin. Ja siis missä me kuvataan, niin mä oon täältä tosi kaukana asun. Ja mä asun Helsingissä päin ja no, tällä hetkellä mä oon Suomusjärvellä. Suomusjärvellä on mun mökki ja silleen, niin Helsingissä mä asun. Ja sitten täällä on vaikka Leevi asuu täällä Suomusjärvellä ja se on munkaan silloin, kun mä oon vaikka mökillä viimeksi, kun vaikka se Jere oli täällä. Niin no senkaan mä en oo kauheasti leikkinut. Se ei tuu kuva.